Hei. Tänään Avoin taivaslevyltä on vuorossa kappale nimeltä Saavu Herra. Mä pikkasen matkan, mä laulan sulle sitä pikkasen, niin sä ehkä muistat, miten se menee. Kohta koittaa Herran päivän valtava. Taivaan kansalaiset pian kohtaavat. Seurakunta täältä ylös temmataan. Herraa vastaan tahdon olla valmiina. Saavu, Herramme saavu, matka täällä alhaalla jo uuvuttaa. Saavu, Herramme saavu, kotiin täältä omasi on noutamaan. Joo, tässä on pari säkeistöä lisääkin vielä, mutta mä haluan sanoa ensin semmoisen jutun, että tai onko tämä kolme semmoista asiaa, mitä mä haluan sanoa tästä laulusta liittyen tähän lauluun. Raamatun toiseksi viimeinen jae, eli ilmestyskirjasta toiseksi viimeinen jae, niin menee tällä tavalla, että aamen, tule Herra Jeesus. Eli ihan niin kuin samoja, onko tämä melkein sama ajatuskin, tai melkein samat sanatkin, mutta sama ajatus joka tapauksessa, se mikä monesti sanotaan Maranaata, nimellä myöskin tulee Jeesus. Kun ensimmäisen kerran, kun Herra Jeesus tuli tänne maan päälle, kun hän tuli ihmisenä, niin se, mitä me vietetään jouluna ja sitten siitä, mitä siitä sitten lähti niin kuin eteenpäin, niin silloin ei niin kuin ollenkaan kaikki tienneet, kuka tuli ja kuka hän oli siinä, kun hän oli maan päällä todellakaan. Ja paljon hän sai osakseen vaan, niin kuin Johanneksen evankeliumi sanoi alussa, että hän tuli omiensa tykö, mutta hänen omat eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän toi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Eivät niin kuin millään tavalla tunnistaneet sitä, kuka nyt tuli. Mutta toisen kerran, kun hän tulee, ja hän tulee, niin silloin hän tulee voimassa ja kirkkaudessa. Ja silloin Raamattu sanoo myöskin, että jokainen polvi notkistuu. Myös sellainen polvi, ja sellaisen ihmisen polvi, joka niin kuin ei halunnut tunnustaa häntä herraksi, niin silloin jokainen näkee, että hän on Herra. Jokainen polvi notkistuu, niin kuin Raamattu sanoi. Se päivän tuleminen, niin me ei tiedetä ensinnäkään, mikä päivä se on. Tiedetään vaan, että se tulee ja että se on joku päivä. Sitten kun tässä laulussa sanotaan toisessa kestössä näin, että mä luen se oikein täältä näin, että kysyn tänään, ystävä, myös sinulta, mitä kuuluu, onko kaikki valmista? Onko sydän puhdas taikka likainen, synnit pesee pois vain veri Jeesuksen? Niin tää on mullekin semmonen useasti, kun mä luen sitä ja kun mä kuulen sen, kun mä laulan sen, niin mä oon sillä niin kuin, että niin, mitä, että onko sydän puhdas taikka likainen? Niin sitten niin sit se seuraava lause sinne, että synnit pesee pois vain veri Jeesuksen, niin ei ole mitään niin kuin muuta toivoa mulla myöskään siihen, että mulla ei ole sellaista niin kuin fiksuutta ja sellaista puhtautta itsessäni, vaikka mä kuinka yrittäisin olla ja vaikka kuinka voisin olla ihmistenkin edessä jotakin sellaista, voisin ehkä niin kuin feikata sitä ihmisten edessä, mutta sellaista puhtautta, mikä kestää niin kuin sen, kun me tullaan Jumalan eteen sitten viimeisenä päivänä, sellaista ei ole minulla, vaan se tulee sitten siitä, että Jeesuksen veri on pessyt mut puhtaaksi. Ja tämä on, niin kuin, tämä on sellainen asia, mikä jokaiselle voi olla niin kuin totta, tai siis saa olla totta, jos sen haluaa ottaa vastaan. Eli se ei ole siis kyse siitä, että kuin uskonnollinen sä oot, tai mä oon, tai fiksu, vaan ollaanko me laitettu toivomme Jeesukseen. Ja sitten se päivä sitten, jos me pienet ollaan laitettu toivomme Jeesukseen, niin silloin se päivä on ilon päivä. Vaikka monesti meitä on ehkä saatu niin kuin ajattelemaan, että ja monet meistä on kasvanut sellaisissa piireissä, että niin kuin sitä on, sillä päivällä on peloteltu. Mutta sellaisille, jotka pistää toivonsa Jeesukseen ja turvansa Jeesukseen, niin se on ilon päivä. Vaikka se onkin todella varmaan semmoinen päivä, että sitä vähän niin kuin silleen, että voi, että se ei ole niin kuin semmoinen niin kuin tosta vaan, mutta se on silti meille ilon päivä. Tällä mä haluan sua rohkaista. Tavataan taas 2 viikon kuluttua toivottavasti. Moi!